Hyvä, joo, kiitos Anu. Mä todella kerron teille, nyt on puhuttu kuolemista, terveydestä ja perheen saamista Suomeen, niin nyt siirrytään tästä palveluihin ja tämmöisellä otsikolla, että pääseekö ulkomaalaistaustainen henkilö terveyspalveluihin Suomessa. Tämä on nyt ehkä vähän, mä en pääse teille näyttämään ja osoittamaan, että miten tätä luetaan, mutta tässä on ensinnäkin tämmöinen oikeudellinen näkökulma, että kuka ulkomaalaistaustainen ja millä ehdoilla Suomessa terveyspalveluihin päästään. Eli kaikilla ulkomaalaistaustaisilla ei ole ihan samat oikeudet käyttää terveyspalveluja Suomessa. Kaikkein laajimmat palvelut on henkilöille, jotka on saaneet kuntapaikan jostakin Suomen kunnasta. Eli heillä on ihan tarkalleen samat oikeudet palveluihin pääsyyn kuin on koko väestölläkin. No sitten tuosta keskeltä näkyy turvapaikanhakijat, ja turvapaikanhakijoilla on ensinnäkin vastaanottokeskuksissa tämmöinen alkuterveystarkastus, joka tarjotaan kaikille turvapaikanhakijoille, ja sen lisäksi heille turvataan kiireellinen ja välttämätön hoito. Tämän kiireellisen ja välttämättömän hoidon raja ei ole aina ihan selkeä, mutta näin pääpiirteissään esimerkiksi raskaana olevat naiset ja lapset, heillä on oikeus samoihin palveluihin kuin on koko väestölläkin. Ja tämä sisältää myös kouluterveydenhuollon. Onnettomin asema on paperittomilla. Ja heillä on näin lainsuoma oikeus ainoastaan kiireelliseen hoitoon ja sekin omalla kustannuksellaan. Käytäntö onneksi ei ole ihan ehkä niin synkkä, eli nyt aika moni kunta on käyttänyt oikeuttaan tarjota myös paperittomille naisille ja raskaana oleville naisille ja lapsille välttämättömän hoidon. Hoidon esimerkiksi Helsinki, ainakin Helsinki, Vantaa, Espoo, Turku ja Tampere tänä päivänä tarjoaa tämän kiireellisen tai välttämättömän hoidon paperittomille henkilöille. Ja sen lisäksi on vapaaehtoiset, jotka jo aika monessa Suomen kunnassa hoitaa paperittomille perusterveyden palveluita. No sitten siirrytään näihin ulkomaalais- tai UTH-tuloksiin. Ja jos me katsotaan ulkomaalaistaustaisia yhtenä ryhmänä ja verrataan niitä koko Suomen väestöön, niin tästä näkee aika selkeästi, että ulkomaalaistaustaiset käyttää suunnilleen saman verran terveyspalveluja kuin koko Suomen väestö. Mutta kuten tuossa Natalia-esityksessä tuli myös hyvin esille, niin ei ole koskaan järkevää tarkastella ulkomaalaistaustaisia yhtenä ryhmänä, vaan toi liila ja vihreä palkki, onko se nyt oikealla puolella, kertoo, että esimerkiksi Lähi-idästä tulevat käyttää enemmän terveyspalveluja suhteutettuna koko väestöön, ja sitten puolestaan taas venäläiset käyttää koko väestöön suhteutettuna hieman vähemmän. Tätä venäläisten vähäistä käyttöä saattaa selittää se, että he käyvät jonkun verran hoidossa myös rajan yli, eli omassa maassaan. Sen lisäksi on maiden välillä eroja, niin on myös sukupuolten välillä eroja. Eli naisista noin reilut 75% on käynyt lääkärissä viimeisen vuoden aikana, ja miehistä vähän alle 70%. Maaryhmien väliset erot näkyy myös sukupuolissa, että esimerkiksi venäläistaustaiset ja aasialaistaustaiset käyttää vähemmän tai ovat käyneet vähemmän terveyspalveluissa suhteutettuna taas muuhun ulkomaalaistaustaisiin ryhmiin tai koko väestöön. No sitten tämä palvelujen käyttö vaihtelee myös sen palvelupaikan mukaan. Eli ulkomaalaistaustaiset hakeutuu syystä tai toisesta useammin päivystykseen tai erikoissairaanhoitoon suhteutettuna koko väestöön. Mutta sitten taas puolestaan työterveyslääkärin palveluita ja yksityislääkärin käyntejä on vähemmän. Ja tässä työterveyslääkärillä käydään vähemmän huolimatta siitä, että on tarkasteltu ainoastaan työssä käyviä ulkomaalaistaustaisia. Myös kuntoutuspalvelujen käyttö on vähäisempää kuin koko väestössä ulkomaalaistaustaisilla ryhmillä. Ja myös terveystarkastuksiin ja seulontoihin, eli niin sanottuun tämmöiseen ennaltaehkäisevään palveluun,
mennään harvemmin kuin koko väestö. Ja tämä on ainakin minun mielestä kovin sääli, koska toki on tärkeää se, että päästäisiin sinne hoitoon mahdollisimman aikaisin ja varhaisessa vaiheessa, jolloin se olisi tietysti inhimillisesti katsottuna henkilölle itselleen tärkeämpää. Toki myös niin kuin, kustannusvaikuttavuus näkyy silloin. Erityisen huolestuttavaa on syöpäseulontoihin pääsy, eli ulkomaalaistaustaiset käy todella harvoin syöpäseulonnoissa. Ja tämäkin näkyy maaryhmittäin, että erityisesti somalialaiset ja kurditaustaiset käyvät harvemmin syöpäseulonnoissa. No, sitten kun kysyttiin ulkomaalaiselta, että kokeeko he tarvitsevansa palveluita, niin he huolimatta siitä, että he käy tietyissä palveluissa vähemmän, he kuitenkin kokee tarvitsevansa palveluita, terveyspalveluita aika paljon enemmän kuin koko väestö. Eli tuo vihreä palkki kuvaa ulkomaalaistaustaisten tarvitsemaa palvelua ja sininen viittaa koko Suomeen. Tämä kuva kertoo siitä, että ulkomaalaisille, tai yleensä kysyttiin tässä kyselyssä, että oletko mielestäsi saanut riittävästi terveyspalveluita, ja joka neljäs ulkomaalaistaustainen vastasi, että ei ole mielestään saanut riittävästi terveyspalveluita, ja tässä ei ole kokonaisuutena tarkasteltuna, tässä ei ole paljon eroja kuin koko väestöön, mutta et sitten jos katsotaan maaryhmittäin, niin erityisesti Lähi-idästä ja Pohjois-Afrikasta tulleet kokee saaneensa liian vähän terveyspalveluita. Ja puolestaan taas aasialaiset kokee vähiten tämmöistä niin sanottua tyydyttymätöntä palvelun tarvetta. Ja tässäkin on sukupuolilla suuret erot, eli näistä naiset kokee tarvitsevansa enemmän palveluita, mitä Suomessa heille tai mitä Suomessa he ovat palveluihin päässeet. No mitkä sitten on nämä esteet palveluihin pääsyyn? Eli ihan samat asiat tuli esiin ulkomaalaistaustaisilla kuin koko väestöllä, eli jonot hoitoon. Me tiedetään hyvin, että erityisesti perusterveydenhuollossa on pitkät jonot hoitoon pääsyssä tällä hetkellä. Liian korkeat hinnat. Toki, että jos on työttömyyttä tai pienet tulot, niin se voi vaikuttaa näissä korkeissa palvelumaksuissa, joita on, ja ennen kaikkea yksityislääkärikäynneissä. Mutta sitten myös kielivaikeudet on esteenä. Eli että henkilö on, tämä on toki aika luonnollista, että jos sä et ymmärrä kieltä, niin sulla on hankalampi hakeutua palveluun kuin myös sit saada palvelua, jotta tulisit siellä palvelussa ymmärrettäväksi. Jonkun verran vastattiin myös, että on epäilyä hoidon toimivuudesta siellä palvelun sisällä. Ja tämä epätietoisuus, mistä hoitoa saa, niin tähän vastasi erityisesti henkilöt, jotka olleet vähän aikaa Suomessa, joka on, ei tavallaan yllätä, että tietenkin on palvelujärjestelmä on erilainen, sun täytyy oppia kulttuurin säännöt ja käytännöt, jotta opit toimimaan ja sukkuloimaan siellä palveluissa. Ja tässä ei välttämättä riitä se, että se palvelu on helposti saatavana, vaan sen täytyisi olla myös helposti saavutettavissa. Eli se, että vaikka palvelu olisi ihan siinä vieressä, mutta jos sulla ei ole tietotaitoa siitä, että miten sinne hakeudutaan, niin toki on sitten hankalampi sinne palveluun löytää. No me katsottiin sitten erilaisia niin kuin ryhmiä, jotka erityisesti kokee sitä tyydyttymätöntä palvelun tarvetta. Ja tällaiset henkilöt on nuoret naiset, yksin asuvat ja eronneet, myös työttömät ja pienituloiset ja Suomeen pakolaistatuksella muuttaneet ja myös suomea heikosti osaavat. No, hammaslääkäripalvelun tarpeesta mä otin nyt ajanpuutteen vuoksi ainoastaan yhden kalvon, joka kertoo sen, että ulkomaalaistaustaisesta noin suhteutettuna koko väestöön he käyvät palveluissa, tai sun terveydenhuollon palveluissa aika selkeästi harvemmin kuin suomalaiset.
Tällä hetkellä suun terveyden palvelut ovat olleet aika paljonkin mediassa esillä, ja esillä ihan sen takia, että he, tätä suun terveyttä hoidetaan ehkä tällä hetkellä hieman aliarvioiden, ei ymmärretä pestä hampaita ja sitten tulee reikiintymistä ja sitä kautta muita mahdollisia sairauksia. Eli tämä on myös ehkä yksi sellainen asia, että mihin ulkomaalaistaustaisen väestön keskuudessa tulisi kiinnittää tästä palveluohjauksessa enemmän huomioita, että hakeutuisivat myös suun terveydenhuollon palveluihin. No, mitä tästä voidaan päätellä? Tämä maahanmuuttajien palvelun käyttö ei aina toteudu tarkoituksenmukaisesti, ja tämä näkyy ehkä nyt siinä, että painottuu maahanmuuttajia tai ulkomaalaistaustaisen käynnit painottuu paljon päivystysvastaanotolle ja erikoissairaanhoitoon. Ja kuten tuossa jo aikaisemmin korostin, niin tulisi osallistua useammin erityisesti syöpäseulontoihin ja ennaltaehkäisevään terveydenhuoltoon. Huomiota tulisi kiinnittää myös suun terveydenhuoltoon, mielenterveys- ja kuntoutuspalvelujen saatavuuteen että saavutettavuuteen. Ja no, minkä takia se on tärkeää, niin se, että ihminen hoitaa terveyttään, tulee saa palvelua, niin sillä on suorat yhteydet toki myös kotoutumiseen ja työllisyyteen. Ja toki myös hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, sairauksien ehkäisy vähentää myös muiden kalliimpien terveyspalvelujen tarvetta. No, tämmöisiä tutkimuksesta nousseita johtopäätöksiä, mitä tuli aika hyvin tuossa Nataliankin puheenvuorossa, on, että maahanmuuttajia ei koskaan tulisi tarkastella yhtenä ryhmänä, vaan huomioitava se, että taustamaan välillä on suuria eroja, kuin myös sukupuolten välillä on eroja, ja sitten on sukupuolten välillä eroja myös taustamaan ryhmissä. Myös sosioekonomiset tekijät vaikuttaa siellä taustalla. Ja no, tämä viimeinen pallukka, mikä ei näy näissä tutkimuksissa, mutta mikä on tärkeää huomioida, että toki myös niin kuin yksilölliset erot ryhmien sisällä on suuria, joka tulee erityisesti huomioida niin kuin näissä asiakaskohtaamisissa. No, lopuksi vielä siis se, että ulkomaalaisten asiakkaiden tai ulkomaalaistaustaisten potilaiden hoitaminen ei ole yhtään sen kummallisempaa kuin koko väestönkään tai Suomessa syntyneiden. Ja ne on hyvin pitkälle samoja asioita ja kysymyksiä kuin kaikilla muillakin. Eli tämmöinen hoidon jatkuvuus ja yksilöllisyys ja tarvittaessa moniammatillinen yhteistyö esimerkkinä. Ja välttämättä tämmöinen maahanmuuttajien sotiepalveluiden kehittäminen ei vaadi suuria resursseja tai tämmöisiä erillisresursseja. Ja toki on tiettyjä kysymyksiä, joita kannattaa huomioida, että esimerkiksi kielitaito ja tämmöinen tiedottaminen ja selkokielinen tiedottaminen ulkomaalaistaustaisille palveluista ja kuin niihin pääsystä ja kuin myös sit siellä palvelun sisällä. Ja tämmöinen kotoutumisen tukeminen on yleisellä tasolla tärkeää. Sitä kautta ulkomaalaistaustainen oppii tuntemaan suomalaista kulttuuria ja riittävän tiedon tarjoaminen. Ja sitten organisaation sisällä tämmöinen kulttuurisen kompetenssin omaksuminen koko sinne organisaation tasolle olisi aina tietenkin suotavempaa, mutta et minimissään tämmöinen ammattilaisten koulutuskulttuurisesta tietoisuudesta. Tässä oli minun kalvot, ja sitten me kiitämme näistäkin kalvoista Sinikkaa, ja Sinikkaa saadaan kiittää parhaiten hänen oman koiran Väpään kautta. Hän on hienosti auttanut visualisoimaan meitä näitä kalvoja, eli kiitos siitä.